Gamma här. Sitta Gamma här. Sitta på läppen. Gamma här. Sitta på min läppen. On kyllä vahva tunne, että niin kuin olisi kusetettu. Vetteriltä hae auto. Ei tullut Volvo. No niin, ja tervetuloa uuden kasetin pariin. Tuosta alapuolelta voit sitten tilata kanavaa ja jne, mitä näitä on tykkää kommentoida. Mutta nyt ennen sitä niin on lähdetty uudelle roadtripille tai reissulle. Tuossa olisiko se ollut maanantai ehtoo, kun mä siinä soffalla makkailin ja rehyksissä niin avasin nettiauton, niin jumalista sinne oli tullut auto myyntiin. Ja no minähän sitten hölmönän siinä samonteella, että mä oon mesakkeen sille, että vieläkö se on saatavilla. No olihan se, kun se oli ollut vasta 2-3 tuntia myynnissä. Ja no siinä sitten tarjoli Harley Davidsonia vaihossa ja muuta ja ei se kelevannut. Mä ajattelin pakko se perkeleen rahalla sitten ostaa ja ei muuta kuin ei riittänyt ihan tupemassit ostamaan, niin joutui pankista vähän vekseliä ottamaan. Ja no siinä sitten soittamaan seuraavana päivänä ja sopimaan, että joo, ja lyömään kaupat jo näkemättä lukkoon. Että tämä on semmonen, mistä on haaveiltuna aika pitkän aikaa ja olette tällä minun videoilla nähnytkin sen mallisia autoja. Ja olihan se viime kesänä. No ei mennä siihen vielä tässä, kyllä se leviää tuossa aivan mittaan. No kuitenkin. No sitten, siinä kun oli kaupat lyöty lukko, niin rupesin miettimään, että millähän pirulla sitä tonne Oulun suuntaan sitten lähtis hakemaan sen auton. Ja mutta lentolippuja kahtelin niin 350, niin mä että no ei se nyt enää tässä konkurssissa olisi tuntunut se lipuhinta. No VR olisi ollut 100 lappusepä se ei tunnusti vähän tyyliltä. Niin sittenhän minä menin tonne inter.nettiin ja sieltä pongasin tämmösen siirtoajoneuvon. Jumaliste. On muuten sitten pelien peli. Mutta mä olin sopivasti menossa Ouluun ja ei muuta kuin mesakkeen sitten tästä ja no, saatiin sovittua sitten, että tämä voi perjantaina ajaa sinne päin. No sehän taas alkoi jumalattoman hyvin tämähin autohakureissu. No siinä välissä tietenkin niin sattuhan sitä siinä hieno tapahtui, kun siinä sitten varttoltiin tiistai, keskiviikko, torstai ja kaupat oli autosta lyöty jo lukkoon, niin piti odotella pankista päätöstä, että riittääkö ne rahat pekalla tuollaiseen autoon. Ja no eilettähän sieltä päätös sitten tuli ja oli se helpotus. Niin siinä vaiheessa oli jo kyllä sovittu, että minä ajan tämän auto Ouluun ja siitä pikakellauksena sitten tähän päivään tuossa aamu käytiin töissä ja siitä sitten työkaverilta sain Vetterille kyyviin, että pääsin hakemaan tämän Luliaan Toyota. No tämähän alkoi taas ihan niinku aina nämä minun reissut, että akku oli tyhjä Toyotasta, no ei muuta kuin apuvirtaa ehtimään. No Vetteri ukot sitten tarjosi sen jälkeen kun saatiin virtaa, niin jää tankki tyhjä ensimmäisenä tankille ja nyt piruve nyt soi kännykkä vasta välillä siihen. Nyt en kyllä muista, että mihinkä sitä jätti edellisessä tarinassa, vaan kamera. On kyllä pitkän makuinen väli tämä. Mistä tämä nyt mennään? Heinola Jyväskylään vai mikä tie tämä on? Ajaa 100 jarruta kameraa tullut 80, 180 on kyllä semmoista jojoilua, että en kyllä ymmärrä mitä tekemistä tässä on liikenneturvallisuuden kanssa, jos ne sillä mukaan perustellaan noita kameroita. Saa koko ajan katsella noita ojanpenkkoja. Ja sitten kun tässä Toyotassa ei oo vakionopeuden säijitäkään, että pistäis vaan 85 tauluun ja antais mennä, niin joutuu sitäkin kahtelemaan. Se meinaa sulla on se business tässä siirtoautossa siinä, kun ottaa kamerasta yhden sakon, niin sitten se olisi ollutkin ihan halpaa se lentäminen. Niin sehän se jää kertomatta se Pirkka Impalan kohtalo, vai kerronko niin se en mä vissiin.
Ja otetaan tähän tämmönen väli-vlogi matkalta, ei jos enää kuin 200 kilometriä vissiin Ouluun. Voi muuten kertoa, että aika tuskaa ajaa tämmöisellä. Näin tämän meikäläisen mittapuulla uusi Toyota, mutta nykyisin kun sitä on tottunut vähän parempaa, niin se ei tämä Toyotan kyyti enää niin hyvä on. Niin se Pirkka Impala, niin sehän silloin kun Ruotsista tultiin, niin no jarruputkihan siinä meni, no just kotipihaan tai hallin pihaan meni jarruputki silloin. Ja ei sitä vielä masennuttu kovin paljon kun lyöttiin putki. Eikä se vielä silloin, koska se mennyt siihen. No kuitenkin jarruputki sitä antautui. Sitten lyöttiin läjään se ihan enkä sinne kun jatkettaa ruissailua ja sai hallista auton pihalle, niin se oli pelin aika selvä, kun oikein puolen pakoputkesta tuli valkeita savua, niin kannen tiiviste meni, että olihan se aika hyvä, että se kotipihalla aukesi eikä sinne rätviikki. No siihen mä sitten työnsin se kulki ihan omia halliin oottelemaan motivaatio ja moottorivaihtoa, kun mulla olisi 350 moottori ollut siihen. Ja no Facebookissa sattui sitten olemaan semmonen ostoilmoitus, että ostetaan Laikka-avo. Ja no minä sitten, että no mulla olisi tämmönen projektikuntoinen. Vaan se itse ilmoituksen tekijähän se ei siitä kiinnostunut, vaan sieltä sitten yksi herra laittoi viesti, että kiinnostaisiko Harley Davidsonin vaihossa. Ja kyllähän se nyt vanhaa harrikkamiestä aina harrikka kiinnostaa. Ja ei muuta kuin ukko tuo mopedin mulle hesoihin ja no sitäkin piti vähän pajottaa tuossa talven aikana, vaan se on nyt ihan soiva peli ja olisi muuten myynnissä FXR. Niin vaihdettiin vehkeet ja enpähän tiedä mitä sitten kuuluu Pirkka Impalalle tänä päivänä. Ei ole tullut kyseltyä. Mutta jos jollain on tietoa, niin voipihan sitä tuohon alapuolelle vaikka kirjoitella. Nythän sitä sitten lähettää, kun eihän sitä autoa se Cadillac siellä tallissa Jaskalla. Mutta sitten just sattuu olemaan tuossa se, mä taisinkin jo selvittää se, että miten se nettiautosta pongattiin, niin lähettähän nyt hakemaan ja katsotaan, että lähettääkö sitä sillä sitten Ruotsiin vai Cadillacille. Kyllähän se vähän himottais tuolla. Piruvien nyt minä paljasti, että se on American auto, mitä me haetaan. Kyllä se jossain välissä selviää, mikä se. Tässä on fiilis niinku Leiskalla, kun tekee tämmöstä matkavelogia. Kun oppis vielä käyttämään tätä kameraa. Sitähän minä, että kun aina sanoo, että hesalaisilla on kiire, niin siinä kohta rysähtää. Näillä lappalaisilla se vasta kiire on, niin piruu viekku. Mitä pienempi väli, niin sitä mukavempi se on änkeytyy. Oli siinä sitten tulossa vastaan auto tai oli se eellä rekka, niin muistanutkaan, että minkälaista täällä on. Meinattiin jo siirtyä plan B, että menen junalla Jyväskylään ja haetaan viikon päästä sitten railerilla tuo auto vaan. Eipä muuten junia näin perjantaina Oulu-Jyväskylän välillä. Joo, semmoista. Että no, ajetaan sitten, kun huhupuheiden mukaan siinä perääntää sen verran ja välitys on niin lyhyt, että ei voi ajaa 70 kovempaa. Niin se on pitkällä, pitää me varmaan matkalta hotelliin. Tässä sitä on kuulkaas tunnelma. On kuulee rockikoneet ja kaikki huippunopeus 70, että saattaahan se pitkä iltaa tulla. Kellahan syttyykö sieltä maalista. Nyt sitä pääsee fiiliksi. En tiedä, pikkuhiljaa alkaa kylmä tulemaan täällä, kun vissiin täyttää pakkasen puolelle kääntyy ja lämpärihän ei toimi. Sitten piti yrittää tuosta tilikitä kun pikkunen semmonen tuuli käypi tuolla housun lahkeessa, mutta kyllä se uusi auto sen verran mieltä lämmittää, että eiköhän tässä perille asti pärjätä. Ei olisi enää kuin semmonen 3,5 tuntia
tai siis välietappiin matkaa. Että semmoista 6, 8, 7, 2. Ei tässä ainakaan niinku ylinopeussakkoille päästä, vaan on tässä motorissa on kyllä vetoja, jos tunnusta tätä vauhtia haluaa. Pikkusen tiheä välitys ehkä perässä, kun ei riitä mittaristossa enää asteikko. Se alkaa ilta pimenemältä, on jo pimentynyt. Pikkusen on vilakka kyyti, mutta tähän mä sanoisin, olisiko 5 astetta pakkasta pihalla ja tämähän kun ei tosiaan puhalla lämmintä, kun ei ole sitä lämpärin kennoa paikallaan. Kyllä se Impalalla ajo sen verran lämmittää mieltä, että pysyy roppa lämpimänä. Enää ei joskus, tähän mä sanoisin, vähän reiska tunti, niin olisi hotellilla. Tää alkaa olemaan jo tältä päivää niin kuin voiton puolella ja sittenhän se ei olisi enää kuin siitä kotia. Mitä siitä nyt tullaan 250 kilossa. Vaan sen verran nyt ehkä uskaltaa jo vähän se kehuakin tätä kulkinetta, että kyllä on hyvä kyyti, ei voi muuta sanoa, että se on huomattavasti parempi kuin siinä Corollassa, millä mä menin sinne Ouluun, että kyllä se vaan on 60-luvulla autot tehty. No niin, sieltä tullaan nyt joku hätäinen perässä. No, menehän nyt ohi. Älä sitten mene. No lämmöt on pysynyt hyvin kurissa näin pakkaskelille. Tässä on sitten nähdä mitä nämä on kesällä, kun oikeesti on lämmin. Oli ihan työmaava. Reissu ensimmäinen etappi saavutettu. Se on sitten tytöt ja pojat yhtä rock'n'rollia, loppuyö ja loppumatka ja pikku joo se on. Taisi tulla aikataulun muutos, se on 2:30 ennen kuin minä on kotona. Mäntsälä selliltä otettu välimokat ja taas mennään. Kummasti peristää tuommoinen paikallaan hyppely ja pikkusen piti bensiiniä lörjäyttää tankkiin. Niin äkkiseltään laskettuna kulutus on jossain 15 ja 20 litran välillä. Että tosi hyvä yhdistelmä näihin nykybensoihin.